No niin, eli me ollaan tänään Hernesaaren rannassa kokeilemassa sähköbussia. Tämä bussi on tämmöinen pieni ohjaajaton bussi, joka liikkuu tässä Hernesaaren rannassa pienellä pätkällä. Kuten huomaatte, sieltä se tulee, vauhti on tosi hidas. Me ajateltiin, että tehdään tämmöinen pieni testi, että mitäs jos joku nyt onnistuisi söhläämään itsensä sinne bussin alle jotenkin epähuomiossa, niin ymmärtäisikö se pysähtyä. Siellä ihmiset tietysti ohittelee, koska tää on busseja ja näin hitaasti, ja luulenpa, että useimmat jalankulkijat ei tonne suojatielle nyt lähtisi menemään. Ja nyt mä oon ihan tässä tahallaan menen sinne suoraan eteen ja katsotaan mitä käy. Vihreä valo alkaa vilkuttaa. Pysähtyykö se? Pysähtyykö se? Pysähtyy! Mä en jäänyt auton alle. Elikkä hyvin meni. Bussi läpäisi tämän. Ja siitä se jatkaa taas matkaa ja minä pääsin yli turvallisesti.